pikkusen katsotaan, että tuo nyt lähtee toimimaan tuolla. Kyllä tossa nyt ei näy. Nyt ei vissiin frameja droppaa. Joo, eli viimeisestä videosta meillä pikkusen meillä tuli oikeudenkäynnin aikana hirveitä ongelmia framein kanssa ja tuon streamin kanssa, niin tässä nyt on tämmönen pieni musta aukko. Ja mulla on äänet saatana päällä täällä. Tuo Imppi ajaa kissaa takaa. Miksi? Imppi ajaa kissaa takaa. What? Se oli tuon Sandin kissa, mutta se on... Joutaskin Imppi ajaa Sandin kissaa takaa. Mut joo, tosiaan... me käytiin lähinnä paloottelemassa pari questia ja... Ei oikeastaan mitään muuta. Nyt lähdetään sinne oikeudenkäyntiin sitten ja... Jos tää perkele nyt toimis, niin saatais nauhoitettuakin tää oikeudenkäynti. Koska tää oli kuitenkin... Tää oli aika hauska. Täällä oli... Miksullekin jotain uutta löytyi viime kerralla. Ja... Kyllä! Tää meidän natsisotarikollinen pitää saada hirtettyä nyt tällä kertaa. Mutta joo. En kyllä muistanut itekään näitä juttuja täällä. Se oli tällä. Joo, let's do this. Te varmaan ihan niin paljon mietitään, että mitä vastaillaan suunnilleen muistaa, että diplomatialla mennään koko aika ja Syytetty ei ole tyytyväinen oikeudenkäyntiinsä. Hakee korkeimpaa oikeuteen uusinta käsittelyä. Kyllä. And Reverend Judge Olaf Uskar, Lord Justiciar of Tyr. Bring in the accused. Reverend Judge, let the trial commence. We are gathered here to determine the truth of the crime committed in the small village of Amber. Its people slaughtered to the last man, woman, and child. Under Tyr's guidance shall the truth of this matter be revealed, and justice delivered. Is the accuser here? Tuonnekin kylään jostain pensasta kästäis Infernon. Nää vaan kuolis kaikkia, mitä ei voi todistaa. Joo. Kyllä hienon näköinen tuo Örkkin Noble tuolla Sandy olkapään takana. Joo, no nyt näkyy minulla on vaan semmonen pikkusen puolikas pää tuolta Sandy. Joo, vitu juntti kampas. Saatiin et sillä hiuksia ylipäänsä. And is the accused here? And his defender? We are present and eager to bring Siellä the truth näkyy of this meidän matter into Tyr's sight. Örkki Very tuota We now list the items presented by the ylimistöä. accused in their defense. Sir They will be shown to the Grundos people of the Never. court, Lord Nasher, and held Kyllä. aloft for the eye of Tyr to see. First off, It may take a while for them to get through all the evidence, bless it, and the rest of the ritual nonsense. So if you have anything you want to ask, now's the best time. Torio is an arrogant creature, but she is not a Luskan ambassador for nothing. This court is her theater, her arena. And she Siellä has onkin had mestaja years of jo experience in taustalla treachery se. and twisting words. While No evidence niin. helps a case, Joku she osaa knows käyttää. that Myydään she's Sandra often the sille. law. Pistä Let tosta noin everyone vaan. hear as to who is guilty and who is not, Ehkä me and on joku ultimately Nissani win voitais the antaa game. sinne. Do not Joo, se forget ainakin that the rabble are paljon here today to see siedettävämmäksi someone hanged. ääneltä. Unless you can Jos se olisi convince them vaikka that you have semmonen been wronged and grievously kana, so, että se it is an voisi eläin uphill olla. battle you fight. Antaa aina välillä vähän jyviä siltä. Joo. It is somewhat Kyllä löytiin hauska tuo unorthodox, daa silmiä. but playing upon the Very animosity good. between Luskin and Neverwinter may help you. Mm. But that will only go so far, and may Eipä even help viime aikoina Torio in näitä convincing the court mykkiä that your pähkinöitä actions ollutkaan may have been an attempt to peleissä. start another war which no one Mitä in Neverwinter pähkinöitä? wants.
mykkiä päähenkilöitä. Niin. Vaan Me kuulin mykkiä pähkinöitä nyt. ei oo kyllä niin. On. Et oo ikinä purru pähkinä, joka on puhutaan Kyllä ne on ollut mykkiä toistaiseksi kaikki. Tässä olla jossain pelissä tuona Sandin kaltainen pähkinä vaan se. Sillä murskaamalla sitten vähän rutiisella. Saatiin, et se kyllä vittulis varmaan viimeiseen asti ennen kuin suulla. Jep. That is the evidence before us. Tää Toi. taas Kaattelee ympäriinsä vaan tuon. missä ne evidens. The accuser, Ambassador Torio Claven of Luskin, may now call witnesses to the stand. These pieces of evidence, if that is what they truly are, can easily be explained away. It may seem extensive, but our witnesses will tell a different story. Mikähän XXXXX kauluri tuolla on? Speculate. Vaikuttaa joltain The truth is what we are here to determine. sekstoilta. Everything is in question. Kai se on. Kaukosäätimellä saa sen rutistumaan niin kassa, ettei pääse enää tyhmiä ääniä tämän kässusta. I suggest you hold your tongue. I think you will want to hear what my Kivaa witnesses vittuilla have to tällä say. diplomateilla kyllä tälle vaan. Kyllä. Tää oli niin korkealentoista juttu, että yleisö hukkasi taas jotain. I understand that you wish to stall Kyllä. the witnesses about to speak, but there is really nothing more your wordplay can do to prevent it. In any event, let me call my first witness. Wait now. Niin tää oli tää. I don't know. Eh? He's been casting a Oh, spell kun täällä on my lähi friend here, kapakka. but I'll have no more of it. Seems to me this travesty of justice needs its curtains Tää drawn. tääkin on It does. luikahtanut And who is this? A well-known Siis se. tradesman in truth. Venton Orley, your Todella ambassadorness. tunnettu tradesman. And I say the accursed is innocent. Do you know this man? I do not know whether he is a Luskin deception or one from your friend Goodman de Vrie. Kas tuo Goodman de Vrie on? Jaa. Eihän se oo se loppuensa kyllästynyt ritaari. Sir. Saatto muuten olla. Totta, sehän se varmaan oli. Aivan. No se on järkännyt sinun juomakaverin örveltämään. Vai Axle? Ei kai sillä on hienoa. Axle Goodman Siinä on enemmän järkeä myös, että se varkaiden killasta tulisi. No se on ihan totta kyllä periaatteessa. Tää kattoo mikä se Axle nimi oli tarkemmin. No joo. Se olisi kyllä edelleen Is this one of loistava your hahmo, jos se witnesses, vielä Sam? keksis You lähettämään seem jopa confused. aseenkantajan tänne örveltämään. Mites siellä viimeksi sanoitko, että Mä taisin laittaa ehkä ton 3. kyllähän joo, se pitää Tämä? ehdottomasti saada vielä vähän örveltää Seems to lisää. me, whatever coward and scoundrel or Luskin-loving Luskin who killed all those people in Ember Lasken, wasn't this lasken. one. I have the truth of my own 2 eyes to back it up. He was drinking with us in the sunken Tää flagon all that huomattavasti time. vakuuttavampi I kuin se swear yksi upon my life. No joo on. pellihousu, joka So he was Se drinking liittelee with you tarina. this whole time for Kyllä. several days. Have you ever seen him drink? Wouldn't be asking that question if you Sellainen had. pien drovi You should elfy come siellä. out and down a tankard or two with us, siellä by the juuan way. raavata miehiä Ambassador, is it? konttauskunta. You look like it could be a little Kyllähän fraught. Ja se tietysti Oli jos hauska ne olisi semmosia menee keskimaan noita haltijoita, nehän pystyy vetämään ihan vituusti. Aye. Joo. Mutta You niinku know ne where I'd like to stick my DD-haltijat ei taida hand, omistaa I do. semmoista turbomaksaa kyllä. Sormenpäässä alkaa tuntumaan kyllä parikymmenen tankardin jälkeen. On Niin. purpose, just to upstage Torio to make her lose her demeanor. Oli itse This se on man is hauska a kohtaus, drunk mikä oli and an lisätty offensive niihin one. extended I ask that he be removed Mitä? from the Lotrin-versioihin se courtroom and allow Niin, the trial to kyllä. proceed. juomakisaa, minkä ne piti sillä. Kyllä. Mulla ei ollut taunttia, mulla ei ollut performanssia.
kolmosella lähti. Enough! Joo. I will not be shuffled aside like Ei the poor mennä people of Ember. mihinkään. You allow my name to be Ja slandered sitten vähän in vielä court. otetaan hömpsyn kömpsy. Who remembers the war? I do. The Luskin War, the unprovoked assault. Now they try to do the same. With words. Down with the Luskin attackers. Whatever weapons they use, down I say. Now that I have said Down, my boy. piece, I will walk out on my own 2 feet. Not ordered out by Luskin interlopers. Freedom for Neverwinter! Hai! Well, now that the outburst is Nasser. done, perhaps we can get on with the Nasseria vähän se. shall we? Let me call my first witness to the stand. Elgin, Se on ihan hyvä, kun se resident of Port pääsee vielä Last, omilla and jaloilla, a ettei witness tarvi to the kantaa. slaughter at Ember. Joo. Ai vittu, No niin, tää sit- tulee täältä. Welcome, Elgin. You were brave to make the journey here, especially considering the danger in testifying. Danger, Why? what danger? Danger from you, of course. But let us hear Elgin speak of what he saw. Squire, you will have your chance in time, I promise you. Now, Elgin, you said you saw the murder at Ember, did you not? That I did. And a Bad. fair battle against incredible odds and odds. I tried to fight off the murderers, but one of them got a lucky blow against me, and down I went. So you can confirm the accused was at Ember, and you saw the murder of those villagers. Oh, yes. Those poor helpless farmers cut down by that one there. I tried to save them. Tää you outfittikin know, todella but I was sankarillinen. only one man against many, and demons as well. Matt Damon oli siellä. Ihmiset kuoli suorastaan pelkästään agoniin. Taisin vaan antaa tän Please speak jatkata. freely, Elgin. You have nothing to fear from the Sentään accused sillä on here. ruskeat He hostin cannot valmiiksi. harm you. No need to defend Ei my näy baby sitten raita, kun se girl. lähtee I can tänne. Suappat, myself. jos valluu tuonne. If any bloodthirsty killer tries to come at me, they'll get more than they bargained for. Gods, if he was touched with a pin, he would pop like a balloon. The truth doesn't matter. He just has to make them believe the lie. Ugh, and look at him. He's told many such lies, so many even he believes them. The witness has identified the accused as the one who killed the villagers. I have no more questions, Reverend Judge. Does the accused wish to question the witness? Yes. Jee! Please, be my guest. What did you want to know? I've given my testimony. Joo, diploma. Well, I don't know what Tuolla happened kun after huutasi the se fight. varmaan It's kusis ja true, paskas not yhtään. exactly. Enough of this. He saw you kill those villagers. What happened afterwards is irrelevant. Saitko No niin, siihen bluffi oli tässä, joo. Jee. What? No, I don't. Not that I am. Talous lyö sinua ukkosen. Nuolella, jos saatana huijahti. Ykkönen se oli mun Kyllä. mielestä. What Divine do you mean? Retribution. My story's true. All that I remember, that is. Well, I may not exactly have been in Ember No at niin. all. Really. Tää oli It's hard to tell. Omalla I did get knocked out, you talossa know. Maybe lattialla I've sammunut. just been Tää sleeping, hirveetä unia. not dreaming at all, you know. Perfect. Well done. No niin, tämä Get him off the ykkösellä. stand and out of my sight. What Ai about niin, the tää oli gold I vielä. was promised Entäs for coming here? pussiraha? I need that gold for provisions and the journey back. Get out of my sight now. Ja niinku oikeudessa vielä sanoo. Do you have another witness? Totta kai. I think this case has barely scratched the surface of what happened at Ember.
However, the question is, how has the accused behaved in other circumstances? Let us examine the accused's character in a place closer to home. I call forth a merchant of Neverwinter. Niin tää oli tää. Joo. Aivan. Se on kans hyvin mielenkiintoinen. Are they all here for me? Kovistellaan protection mania, niin tää vaan tykkää. Is there something I should know? She's not like Grosvenor, is she? Look at that. No. I recognize him. Ei ihan Is he yhtä the äänikäs se accused? idiootti. Yes, and you recognize him, you say? Why, She's yes, a no. as I explained to you. Came by to ask for a donation, not to break my shop into little pieces. I was quite honored. And I'd finally achieved the Niin, status I've been eikä working for semmosen some time. donation. So the accused threatened you. You will have your turn to address these charges. Tää oli For se now, failure, hold your mikä tongue. tuli silloin Honored viimeksikin. was the word, Mut yes. sitten se And suksessas it's true. tätä It was Witnessia right up to my kohtaan. business Joo. too, as the Jotka accused sit no hakannut doubt tän intended. kojuun maan tasalle, niin tää on varmaan sun paras kaveri. But the accused Se honored you vaan. by threatening you. Joo. Pieniä ihmisiä Oh, kohtaan well, reilua. yes. Took me a while to figure it out, though. Still, I was more than pleased to pay the gold. Meant more recognition, you know. I see. Extortion of one of Neverwinter's merchants, one who cannot even defend herself. I am not certain there is a truer test of one's character. Am I done? Can I talk about my shop? No, you are done. Thank you, Raylene. No niin, nyt puhuu tästä Joo. viikkotolkulla näistä. Hetkinen. Ykkönen se mun Your mielestä oli. friend? What, so you can threaten her more? I'd love to. We haven't had a chance to talk much since your visit. Se puhuu vaan tuolle toriolle kyllä. No, ei. Since you stopped by, why, Nyt se on. it's excellent. People seem to notice the shop more, and the number of people dropping by, why, I really can't thank you enough. Kulman takana kysyy, että kävitkö sinä kaupassa ostamassa? En, turpa. Tässä mä en muista. Se oli vissiin väettiin bluff kautta lailla. Joo. Kyllä. Helpet you out. Joo. Kyllä se oli. Oh yes, it worked Yeah. quite well indeed. Just saatiin silmät kameraan. I really can't Ja thank you tuolla enough for yhtä lyhyt. intervening. Tuolla Takana. Kyllä. Oh well, it was good seeing everyone. Please stop by. I have payments to make in order to keep the shop in one piece, you know. Very well. Ambassador. Kyllä Now niin another hyvä. witness. Another witness, Olis yes. vielä joku And a most revakka important one, mainos. Reverend Judge. Puheilla. Unknown to many, the people of Ember were Sehän not whisky. slaughtered to the last woman and child. I call on Elaine, the last living resident of Ember, to speak on what she saw that fateful day. Pitäis tältä aitiosta. Mitä? Elävä. Elaine, thank you for coming here. I know how difficult it must be. But you realize that you are the only voice of Ember that survived that terrible tragedy. Now, please tell the court what you saw. I saw the accused. They're at Ember. He killed them all. Miksi Sandralla on tommoset miimikkohanskat? Mitkä? Semmoset valkoiset hanskat. Pitää ne piirtelöä tai... Ask her if I would ever travel with En someone minä who would tiedä, do tee that. sitä. And where we were when it occurred. This isn't good. We need to change the Ah, course of the tommoset river stream valkoiset. from her eyes, or Meneekö we're all going to tommoset- hang. Mitkähän Yleensä. hanskat sillä on oikein käs? Jostain elefantin esinahasta silkkihansikka. Perhaps after the witness has a chance to tell Oli her tässä side tää of the toinen. story. I Joo, se, understand you are tuo- anxious to Mut ne derail tulee this tätä key torioa witness. kohtaan, Okei. jotka ei voi niinku... Passion for her. It will be allowed. Joo, tällässä. Sitten se taas suksessa All tällä. sides of an issue must be heard. For now, Ambassador, Hyvä, että continue. Go on, Chief Elaine. Justice Tell us of what you saw. Supreme All Courtilla on those people. Mm. And they had no diplomatiatsekin weapons. niin alas. They had no way of fighting back. Minä haluaisin vessatauon. Sober. But the accused Alle slaughtered päästä them all, uudestaan. did he not? Yes. I Silleen saw niinku... it all. Sitä jatketaan pari-kolme viikkoa silleen. Sä nyt oot käynyt siellä vessassa silleen niinku tunnin You are välein. safe now, Elaine. Niinku And the viimeiset accused 4 cannot vuotta. harm you here.
Voitaisko me nyt jatkaa? Ei. Okei. We have a witness, Ei a sitten. witness that saw the accused perform the deed. Perhaps we should move on to the sentence now. The accused's guilt is plain. Of course. Please, the trap has already closed. There is no squirming out of it now. Mikä trappi? Toriolta löytyy hamealta yllätys. Joo. There's no squirming out. Oi! Yes, I did. What? What? Forget this. Clearly the witness is too distraught to give her testimony properly. So, let's choose someone who's not affected by Ember at all. Someone the accused knows all too well. No en Call for olla Chandra poltettu Jarrow. Sandran latoa ja taloa. Tai me ollaan niitä kyllä poltettu. Voidaan kyllä todistaa, että... I'd rather spit on Oltiin her. paikalla, kun ne Besides, palo. there's nothing to testify about. Come now, Chandra. Don't be afraid. We are in a court of law. You may speak Varppasit freely here. sitten siihen. About what? About these false accusations? No. I am interested only in your interactions with the accused. You travel with him, do you not? I do. Let me ask you a Kyllä hyvin question. mielenkiintoiset Have you hansikkat tässä ever observed the armorisetissä. accused causing Oh. or near Mitkä any hanskat acts sillä on that käy? compare to the destruction Voisiko of noi olla ne Ember? Okra Powerin? Answer the No question. onpas No, meillä not on even your leimin home. näköinen. Yes, Okei. but that was No different. näyttäis There noilla And wasn't pyytää your home pölyä attacked noista twice and is now hienosta burned to the ground? elektroniikasta. Yes, but that was after. Next time when I ask you a Sitten meillä question, I löytyy want pani- you to answer it, Chandra, without objecting or giving me Kasvanut exceptions. rääsky. You are safe here, and you need not fear the Kyllä. accused anymore. Because you see, what I am most concerned about, Chandra, is what you think. What you really think of the accused. We know something of his activities in Neverwinter already, as well as the lands around. So think carefully before you answer. Hope you've been treating her well. She's about to come clean. Is he someone who might do such a thing? No, he is a good man who cares about others. To hear him slandered like this makes Tän me enemmän angry at antaa the piiskaa justice tälle of it. muijalle. Angry enough to attack? To kill those who stand against the accused? Niin. I see. Private gods, Tää you are vois olla accusing hankalampi me of what tapaus happened kyllä, in jos Ember. I make no such accusations. ei jos But tota trouble does influenssaa. follow the accused, oddly enough. Perhaps you are blinded. One can often be in shock after the destruction of one's home. Thank you for all your help, Chandra. Onko Sandralla I think Tukholman this matter will syndrooma? soon be brought to a close. I hope you get what you deserve, Ihastunut, paitsi ambassador. siinä pitäis My kyllä olla dear, all panttivankitila. I want is justice. Mutta eihän myös tää lasketa poikkeen meidän porukasta, mikä tässä vähän niin panttivankina on. Ei kun, mitä Esperissä? In a moment. But there's one more witness who's critical to this case. Why, I call the accused as a witness, of course. Tää kyllä on jotenkin pälliliike ottaa itse My rikollinen question siihen. is a simple Etenkin kun one. se on jo puhunut sut Why suohon did you kerran. kill the Niin. people of Niin, Ember? siis diplomaattisesti hyvin lahjakas. Niin. Joo. Joo. Kakkosta. So you have not been Se to on expa. Ember, not seen the dead at your feet? So you were in Ember. Tässä kyllä sai tulla Wow. performilla That melkoista is draamaa. Luskin lands, yet there is Varmaan no record yleisön of an invite kyyneleet or tekis permission tästä to joku enter our vesipuisto land. suorastaan. It seems we may have hit upon yet another crime. A trespass resulting in murder of the worst kind. Kakkonen taisi olla. Kyllä tosi I hauska believe nähdä, that is why we are minkälaisia here, isn't it? tsekkejä noihin Although pitäis you can heittää answer that noihin better skilliin. than I. Mm. Joo. It seems slaughter was the only reason. An entire village wiped from the map, gone.
Silloin käytetään nukeja. Vaipata mäpistä pois. Saatiin, että no, saattais lähteä kyllä vähän lähitienot. Kuten tämä Neverwinter. That this may have been militarily motivated. The people of Ember slaughtered solely to test our defenses, our resolve. Why is it the innocent must suffer for the aggression of others? Joo, diplomatia. Niin, se on selkeästi siis on paras. Pidättäydy keississäsi. Luskan has not set foot in Neverwinter before. And if there was conflict with you, it was no doubt due to Melkein your näkyy jo aggression. kyynelet Torion postiin. Sitten oli tuo pitkä teksti. Joo. Jee! No vittu, mikä näkee tuo lähistä kameraa. Enough! Silmät I had suurina asked you to answer my question. Why did you kill the people of Ember? For XP, of course. For XP. Woohoo, party! Todella. I have no more patience for this farce. No more questions, Reverend Judge. Very well, Ambassador. The accused may now present their witnesses. May I? I have a brief opening speech with some cutting barbs prepared. But if you'd rather be found innocent as quickly as possible... Go ahead. Thank you, Reverend Judge, Lord Nasher, and fine people of Neverwinter. Tää kyllä, toi Sandy aina välillä, tai Sand kuulostaa aina välillä siltä, että se saa orgasmin, kun se kuulee omaa äänensä. Nyt tulee joku taistelutilanne huuto, niin se kuulostaa niinku se olisi vetänyt heliumia puulosta. The accused has only been a squire for a short time, conveniently promoted after the massacre of the people of Ember. Perhaps as a reward? Ambassador, you have had your say. Now it is time for the accused to speak. And as for you, Sand, I would refrain from such accusations without first presenting proof. My lord, the difference is, in my statements can be found the truth. I was going to call Callum of the Neverwinter Nine, the commander you met in Old Owl Well after the victory there. His voice carries a great deal of weight. Sitten teleportataan jäätyä keskeltä tappelua. Joo, certainly. Että me kaapattiin tältä nyt se diplomaatti. Joo, mutta eihän sen siihen vaikuta mitään. Se on iloinen, että nähtiin. Paperit oli kunnossa. Niin. Your successful defense of our sovereign lands. You have met the accused before, Toppa näyttää kyllä kansalta meistä Se on semmonen mukava. The soldiers of Neverwinter and the realm itself owe a deep debt of gratitude to him. And it is a travesty that these foul charges have been levied against him. Thank you, Lord Colin. We are ever grateful to hear the words of one of the nine. As are the people of Luskan. Tell me, Lord Callum, you say you met the accused in Old Owl Well, did you not? I did. Yet, the accused was not a member of the Neverwinter forces at the time. Why was the accused there? Expamssa. Expa. That is correct. And with the extra blade, we were able to turn a holding action into victory. Very well. Then one last question for you, if I may. Lord Callum, I have heard you express that the charges in this court are a travesty, and that they are unwarranted. That is true. I feel the charges are unfounded. Is it because they are given by Luskan? Luskan has much to gain by casting down heroes of Neverwinter. Do I trust that Luskan brings such charges in good faith? I do not. Nor do I trust your motives, Ambassador. There is a reason that Low Justice and High Justice were divided by the Luskan-Neverwinter Treaty. And I do not believe that any Luskan court or advocate has justice on their mind. But you do know that the voice of the accused's counsel is from Luskan, do you not? From the ranks of the Hosthour of the Arcane, before he fled? That banshee! No, I did not. Plot thickens.
This matter Rupes concerns kahtunut Ember, kukaan täällä and turaat. whether the accused was sacrificed by Neverwinter on many occasions merit such accusations. The origin of such charges or slander on the Sandralla shoulders of the accused loppu taas has no kiinnostus bearing on the tähän, crime niin se on itself. se liikako I misspoke, oikeutti. but your behavior here Ja havan bears it only paskaa tuon grants yleisön support to my kanssa. words. If there's nothing else, I think we've all wasted enough time here. Puhutaan jo I ensi thank kesän Lord harvestista. Callum for his time, Reverend Judge. My questions have been answered to my satisfaction. I see Naya, the herbalist we helped in Port last. I Najas, was thinking about bringing her to the najas. stand. She could be good for our defense. The Agreed. accused calls Naya, Niin, resident Tompalan of Port isot. Last. Ei ku... Naya, Onks you sieltä encountered the accused spikit in tässä Port siellä? Last, did you Joo. not? Taisi correct. näköhän, että mulla oli miekkat työnnetty siihen. Hanurissa. Niin. Ei sen. Pieni rekkumioperaatio And well met to pelataan. you. It is good to see your face again. Could you tell us what happened? Pienellä hennolla veehellä vähän. Voi voit. Though my duties occupied all of my time, I was concerned about the unburied Tuo bodies yksi in vartija Ember. tullut I halakoja knew from pilikkomasta. a former acquaintance, Kui a follower of kirveen Kellenberg, kanssa liikenteen. after dying such Ai, violent 2 deaths, vartijaa it was kirveen kanssa possible täällä. they could arise as Hurria. undead, but I could not see to them and Mä could epäilisin, not että ne on convince vähän anyone to ehkä help turhan until the good pitkiä ja squire came. halkojen pilkontaa. No ei tarvii olla ihan sinne sylissä se halako, kun sitä Ei pätkiä. tuu ihan varpaan The kirves. squire agreed to put the dead to eternal rest. To hide the evidence, perhaps? This is meaningless. I think you have taken my words out of context. But I forgive you. After all, it is your life at stake. Now, are you done attempting to hold off a verdict? Or are you ready at last to face justice? No, at least one more witness, I think, and we shall close the curtain on this stage. Unknown to all, there was another survivor of the Ember massacre. Juoksis nyt kyllä kolmaskin selvyytyi ja sitten minäkin selvisin sen. Ei se näy Todellisuudessa kukaan ei kuollut siellä. Ne oli vaan semmosia olkinukkeja kaikki. Kyläjoppa kyllä käveli johonkin lyhtyväänsä ja laittanut niskasen. Muuten kyllä kaikki on itse asiassa kunnossa. Would happen to end the true identity of the killer. Tell us what you saw, young Marcus. What you saw Ainoat with your kärsijät oli special nyt ne gift. goblinit, kun tapettiin man. sitten kaivoon. Sen jälkeen He was big, siellä Kyllä. sloteri. much bigger than a normal man. I don't know how you could be confused. Maybe he used a magic disguise. But disguises like that don't fool Otahan me. Markus Vindicator minikani esiin. Tilappa se Torioseen. Vähän eri Markus on kyseessä. Ai niin, petsi. Markuksen tuntia siinä leviää koko oma parti eessä. No joo. Nyt se sentään Markus on niinku tuossa oman partin ja kohteen välissä. Of course I do. If he has the power of a seer, then let us test Markusta ei oo selvästi kävellä Marcus, tippaa. what do I hold in my left hand? Niin tää on se dippaamaton Markus vielä. The ring of Vähän Enders. kasvaa koko The kun se master of dipaataan the sitten. tower. Viikkosen. You hold it tightly. Ja tämä oli as if siis afraid it Fallout will fly 2 from you. ja Every time you touch the referenssejä, jos ring, you see katsojilta how angry he becomes when menee one ohi. falls on him, and you fear his ambition. It is a ring that is more of a chain than a piece Ihan of jewelry, selvää. and even more so. Samaa The ring näköähän reminds tässä. you of. Pikkasen tuota mätäpaiseita ja vihreän It is a naama. ring, nothing more. But the boy guessed Pikkasen correctly. jyhkempi A leuka. parlor trick, surely. But the rest is lies, of that be assured. No more questions, Reverend Judge. Then I shall call our next witness. Sehän piti olla viimeinen. Chandra, please come forward. Sam, no. Hiekkaa. Ei! Ei Sandralle hiekkaa. Diplomatialla tää onnistuu. Hiekkakakkuja. Go on, Sam. Ask your questions. Chandra, you know the accused. You have traveled with him, have you not? I have. And this crime of which he is accused? As one who knew the people of Ember, of Port Last, do you really think him capable of such a crime? No, not at Helposti. all. Look, don't get me wrong. Varsinkin jos ne tappelee Trouble seems to vastaan, come kun as niillä heels. aseita. But Niin it's how he pitää sitä deals with helposti those troubles that makes me say no. Helppoa Tää ekstra. haaste, niin ne ei Well, pääse he keeps karkuun. trying to make things right, Mm. even when things are at their worst. And it's really hard not to admire that. And stick by it, no matter what. I think that says it all, Chandra.
Thank you. I have no more Krittaapinen witnesses, ja Lord Skitum. Nasher. The parties have spoken. Now all that remains is judgment to be passed. Nasseri nukkuu tuolilla. Lord Nasher. I expect Lord Nasher has already come to the correct decision. I certainly hope so. It's evident this was a conspiracy to frame a loyal squire of Neverwinter as a criminal of the worst sort. Silence, Sand. I have heard enough from you, and from you, Torio. And it is enough for me to reach a decision. The case before me was a difficult one. But it seems we now know the identity of Ember's attackers. Naval, I want the Ambassador, her retinue, and any remaining members of the Arcane Brotherhood of Luskan outside the city gates by nightfall. What? This is no verdict. To think the Brotherhood truly responsible. You brought this case before me. Now you debate my verdict? I would be careful of where you point a sword when you draw it, Ambassador. And remind your masters in Luskan of that as well. I think we've wasted enough time on this. Justice has been done, and... I claim the right of trial by combat. Ambassador, I am tired of your games, and I will indulge you no longer. In a matter of such importance, you would deny me my sacred I right to choose my appeal. champion. Can Lord Nasher do that, Reverend Judge? Can he put himself above our God-tier in this matter? He cannot. The ambassador from Luskan is entitled to an appeal as she describes. Is this true? Gods. I was hoping she didn't know about it. And who will fight for you, Torio? This is no battle with words, though I would like to see you try to match your wit against the blade of a true soldier of Neverwinter. Indeed, you are correct, Cernaval. Luskan is not the aggressor here, and I only wish to seek justice done. But I cannot defend myself and seek justice in this matter. Is there not one who will champion the people of Ember? Tähän meneekin kuin tyri. Kuka tappelis minun puolesta? I will. I have listened to these lies, and will answer them with my blade, in Luskin's name. A champion has been declared. Tää se kuollut Both mies the huutelee defender siinä and the takaa. accused are required by law to report to the Temple of Justice in Neverwinter, to undergo the rite of tear, to cleanse themselves in a night of prayer and vigilance. The following morning, the champion shall meet in combat so that justice may be valitaan decided. päähenkilö siihen, sitten sinne saakin paukattaa kaikki kolme. Totta! Asteen verran kyllä semmonen niinku HV. Veksiittaa, meitä on 3 vs 1. Ryan vai kompa. Ja jos me saa staffaja käyttää, niin kyllä saatan varmaan yksinäänkin saada tuo henkintä, kun paraalisia ja sitten menee vaan backstappaamaan. Mutta saat päättää ihan. Mielenkiinnosta kyllä vois melkein kokeilla, mutta tehdään iso save tuossa kuitenkin ennen kuin valitaan se, kuka sinne menee. Niin. Kropnar. Oh. Mikä vois mennä pieni? Kuoli! Oho. Upsis! Ärkälän tiedä. Joo, menihän se. Outstanding performance in trial. Kyllä. Jee. Kyllä me saatiin muuta Sandy 1 influensa. Laaffulia saatiin 2 influensaa Sandyä ja Laaffulia ja Chaotickia tuli. Ja tonni kokemusta. Myöskin mun kamoja on lähtenyt pois päältä, josta mä en oikein tykkää. Hattu takaasi. Minulla ei näykään mitään noista tuosta oikeudenkäynnistä. Viimeisin expä näkyy. Ja se, että sä oot laulanut jossain vaiheessa. Varmaan siinä vaiheessa, kun se örkki tuuletti, kattoako hän toppa laulas. No niin. Mut nyt saatiin hyvin nauhoitettua, ei ollut mitään ongelmia tässä näin ja päästään siis... Kolmatta kertaa. Niin. Ja siis silloin, jos toi ois vielä pätkinyt tosta jostain syystä, niin oisin varmaan tehnyt niin, että jatkettu siitä yhdestä seivistä ja sitten me olisin jollain tavalla yrittänyt nauhoittaa sen soolona. Joo,
temppeliinkö meidän piti sitten juosta? Joo, sinne nimenomaan sinne Merchant Quarters temppeliin, jos ei oo mitään nyt. Ei Muuta. meillä taida muuta olla, kun mennään vaan eteenpäin. Joo. Merchant Quartersille. Joo. Kyllä! Hyödyllistä osata puhua. On se välillä ihan kiva juttu. Joo, se auttaa muiden älyllisten otosten kanssa kommunikointia, kun osaa puhua. Kyllä. On se Kyllä vähän- jotenkin, siis nyt on tullut muutama kohta semmonen, että niinku tekis mieli joskus pelata tää vaan pardilla sen takia läpi, että saa se performanssin helvetin Kyllä. korkealle ja näkee just se, vitsi että se olisi ollut varmaan mahtavaa siinä kitara tai banjosoolossa se laittaa tuleeseen ja sitten Gaaran pyrotekniikat sinne taustalle ja Vaan puolet katsomasta kuollut. vitsi se olisi ollut varmaan niin Kyllä mahtava. niinku epic keikka Neverwinterin se Kyllä. ois ollut kyllä tosi. Tyrrin temppeli on tuolla sun. Oho. Mie vaan seurasin teitä menemään. Joo, on se Axel Devry, mikä se olisi. Ah. Tai Palkannut juoman mihin se. Totta. Niin Punat- Axel Devry oli se. Joo. Joo. Ja sit se oli Mikä vaan se Goodman Goodman? Devryks kutsu. Niin joo joo. Se on Aivan. taiteilija. Irvi. F12 taisi olla quick save tässä pelissä. Termi vaan. Joo. Sehän meni loistavasti ja... Niinku... Kyllä, no, jolla barbarihahmolla vaan löys kirveen keskelle lattiaa. Jos joku tulee väittämään jotain tähän nyt. Kyllä. Minä ei jaksa tätä oikeudenkäyntiä käydä. Minä vaadin oikeuden tapella tämän Joo, asian. suoraan skipataan suoraan tästä. Sisäisottia ja X-Packille oikeudenkäyntiä. Se voi olla ihan mahdollista. Follow me. Hold a moment. Hold This a right of moment. Tyr can wait. Tulo vasarasta. I haven't had my say yet. Mä se on lyönyt. No, olisiko se, että se haluaa nyt tehdä niitä munkkia? No, oliks tää, että tää halus tapella meidän puolesta siinä? Ja sit se oli kans siihen, se yksi asia siihen munkkiuteen oli se, että niinku... Se saa jos tässä, kun se Joo. tämä pappi kuulee, miksi tuo tapella. Täytyy sanoa, että sillä on kyllä silmät sen näköistä, se oikeesti haluu tapella. Minä haluan murhata Poison daggers even. I mean, Kyllä. you've shown me that you can win a battle through words. Ei tätä oo It pakko may have laittaa. opened my eyes a little, just a little. Ja se But saa seems to sitten. me we've tried the wordplay and now the real fight's here. Why are you so upset? Because it's not fair, that's why. I don't mind a fight for fight's sake. Se pöydä But this pikku vasara. crime Ei will vitsi accuse tuo you on of niinku the liian slaughter se of an entire village. It's Ei tuo ei vitsi You Tuolla on feel it is unjust. You're Tilsi damn tää right it's pihvi. unjust. No This nyt isn't just a fight by the gods. This is honor and fairness and the lives of you and those people of Ember who were slaughtered. After all, you Tulee went kyllä through jotain all the jättiläistä searching for clues in those poor villagers to lay it all on your head. By the gods, I want to fight him. I'll show him justice. You are allowed to choose a champion. Do you wish this one to take your place? You must still undergo the rite of Tyr. But when Lorne emerges on the field tomorrow, it shall be this one who fights in your stead. Lorne. Mitähän tuota...
Haluut sä kokeilla sitä Lornea? No ehkä mie kokeilen sitä Lornea. Ei toi kelkari suuttunut tästä vaan. Ei se. All right, but look, that lone fellow, he carries Kyllä himself liikas like on a warrior. He's dangerous, so just be careful. Vaihtavat I will paikkaa see your kuopissa. friend out, then return. May Tyr's justice fall upon us all. Jaha, kyllä me vähän kolmestaan Here tällä you will näyttää. remain Me until ollaan we kyllä come for melko... you in the morning. Gaze upon the face of Tyr, Pelottavan and let him kolmesta. gaze upon you. Joo. If you are true to Voi your Lornella olla rules, vähän then you need hankalaa. not fear Ei, his judgment. minä en miksi You ole are kukaan permitted aikaisemminkaan visitors nähnyt during tässä this pelissä. time. Ollaan siu henkilökohtaisia Justice does not kauhistuksia. solely lie in the Te ootte vaan words minun and deeds of the mielikuvitusolentoja, jotka tekee You may gain truth ihan from the vituusti words of läpyskää, those mutta closest to you. We will return for you on the morrow. Mitä täällä saat vemputtaa keskenäsi? tässä nyt on liukkaria, tässä on sulle paperia. Ihan rauhassa Voit tuu. Tossa katsella on näitä pornolehtiä. patsaita ihan rauhassa. Calgar Aa, said you kun would kaara be, tulee. but he beat Tässä me. on kaara tänne. Mä oon kirkon Were you matala. quiet? It's like the rooms of thought Saa at the kyllä aika academy. lämpimällä liekillä Drove me polttaa, mad. kun kivikirkko So, kun kyssyssä. This is what you Kyllä need se to do? Sit here to get ready for the fight tomorrow? No niin, Käsi nuttu pois ja housussa. hommat heilun. Niinkö? Aha, Missä se vitsun Toni? puukkohan. Mitä? Tuossa. Toni on jossain tuolla piilossa. Ai, So, hyvä. Mien taas puukko ei nättejä. puolet ruuasta. He's fighting for Torio, right? Kaikilla oli siis eri kuvaakulma. He's just a warrior. Joo, I can tässä torch him in ilmeisesti on kyllä aika seconds. usein He'll be eri Ash. kuva. Se on perse. Eikö? Nyt nainen hiljaa takaisin keittiöön, se valitti jo se tappelia. Without me, Mä sanoisin, well, että your kyllä jos chance of getting tämä out of this is even menee less. sinne ja se ei But kerke polttamaan sitä. Kyllä niin epäilen, se että tää on- saa se on purkua. märkä There's läntti times I don't todella even like him huonosti. much. But go on. Maybe Timur will take Joku pity on you muu tomorrow. vähän Who Ash. knows? Se ei usko, että me pystyn voittamaan. Hei, come on! Mulla on 2 mielikuvitusolentoa. Mä pidetään Joo, susta hyvää. Kädetön viikinki. No niin, Jaha. lisää tarjokkaita. Nämähän on kiva, kun nää käy Yksitellen, niin kaikkea voi. Just, eihän tässä kirkon seremoniassa on muuta kuin paria naista jykättiin. ei Ainakin. tarviikaan tyydyttää itseensä pelkästään kivipatsata Long kattelemaan. enough. I'm always watching you. Suippokorvat. Tomorrow you'll have to face this Luskin. Mä tuun Tää on kyllä nyt monta kertaa myöntänyt olevansa stalkeri tää mun. Joo, se on kahtunut, kun siellä pikkupoikana kävit pissillä, niin siellä pensassa. This is your civilization. Puskassa suhis. Nature still rules you all, no matter what you put up to keep it out. Why Käyty you're suota drawn to these perkaamassa. cities, these places, is beyond me. There is still time to go. Leave Neverwinter. Leave this place. Karkuun! Expa menee hukkaan, jos lähetän karkuun, saatana. Voi olla lähteä mihinkään. Since Highcliffe, we have been through much together. Since before Highcliffe, in West Harbor, I watched. No, Even no. when you walked into the Merrick Dark and hunted nightbirds, I watched and kept the beasts of the mare from Nyt you. tää But here, tunnustaa I kaikki. cannot help you against this man. And he understands nature's law much more than you do, I fear. Please be safe. It matters Onko much to me. Lorne joku? I have little else left. with my Sillä on silver yksi wand leveli and the druidia mare vissiin lost to me. kanssa. I cannot lose you as well. Tai sit se on vaan barbaari. Se Ne on vähän semmosia Vähän warrioreita, tässä jotka on vähän etäisesti vielä. No, Ei! ota minua and ylös. Lorne await us on the En field. halua. Nasher wished me to communicate Siellä to you the kirkossa on importance of the hirveä coming väri. battle, both for you and for Neverwinter itself. Isn't it nice to know he cares Hey. about your well-being? Are you familiar with the arcane brotherhood of Luskan? Mistäs taskusta For tuo too long has kyllästynyt Luskan's ritari? arcane brotherhood had Veet. free passage in Neverwinter. This trial Se is a on means by which their ryyppäämässä presence sen here can be tunnustamaan removed. syntejään. What happened Samalla at kävi Ember moristus. was a terrible crime. And they are responsible, Varmaan that we are padallinen certain. sahtia tuossa Fight alttarilla. Lord. Siitä voi Defeat joo. him, and you will prevent Neverwinter from sharing Krapulan Ember's fate poista in lääkettä. Luskan hands. Succeed in this, and Nasher has promised to grant you your own land and a noble title if you so wish it. Nasseri antaa These are puolen dark times, maisuudesta. and he needs every loyal hand by his side should more troubles fall upon us. Ai tarvii tuo Nasheri lisää käsiä.
Tuo on tietysti kun noinkin jäykässä asetelmassa. Se Vastoimet tuolla Very well. I can ask vois for no harkita more. vähän The kevyempää turning grounds wait. armorisettiä, jos nyt tarvii lisää. Tuo tehdään ampuu se heti, jos se ottaa tuon armorin. Se on vähän niinku se pulkkisen paavi siellä luonnin kestävässä kaapissa istuu. Mitä? Vaan kun tulit saatana. Pulkkinen Aina. TV-sarjassa. Niin joo, totta. Se. Vielä jos nää raattaisitte sitä kaapia. Ei saatana, ne ampuu mut heti. Vähemmän ihmisiä katsomassa nytten kuin siellä oikeudenkäynnissä. Miksi nää impit on tuolla? You know, at times like this, I feel like you're. Oi hyvä ely. I feel rather like a gnome, which is good, because I am one. My, look at all those people. What I wouldn't give for an audience such as that. Well, on a less bloody occasion, perhaps. You sure about this? It's not too late to choose someone else to fight for No you. eikös Not like I se don't- vähän niinku ole? Chandra, you changed your mind? I'm glad. After Mitä all that heli? terrible crying last night and that Lähdetään phrase you naimisiin kept vai? saying, Hyvä. what was it? I don't see how he can possibly... Gravnar, Sorry, tactless. Again. Sorry. Tentakles. did I say that? I want him to answer for what he did, I do. But that man is built like a mountain, and if he wins, well, he's No out of kunhan our ei koiteta reach. pistää sitä tunnustamaan, niin Why are you worried about me? I can stop him. God, you're frustrating. Fine. Go on and see if you can move all a fair run while you're at it. Helposti. Mitä me hakkasin? Sandra I wish voi. I could think of a song. No Words fail me. yllättäen Grabnerille ei tuu mieleen ees ukkonoa tähän väliin. Joo, kyllä me on sinne 300 painetta. Toni ja mielikuvitusukot. Lopuukot Joo. silmiin se jos. No niin, Mitäs kompensointia tämä harrastaa? Tompan kanssa nyt pisin miekkakilpailu tuolla. Mulla on 2 jormaa, sulla on 1 Is the jorma. accuser or her Tää on champion tommonen here? iso puu. We are here. Kato. Is the accused or his champion here? We Vai are tuolla all here näköjään. mielikuvitus. Olentoja tuolla Lornellakin. Me ollaan siellä. Sinnanen 3. On tuossa ollut. What takes place in the field here today Pistää shall resolve Tonisten the paussia crime of hetkohta, the kunhan razing Joo. of the village of Näyttää, että se Ember Joo. and the death of its people. Torio Claven, ambassador of Luskan, has accused one in the service of Neverwinter and has called for a trial by combat to Tori on resolve kyllä the matter. saanut Acting piruu on her irti behalf tässä is her kaupungissa. champion, Lorne, who will fight in her stead. Lorne on vähän jumin näköinen. Myös aika ison näköinen verrattuna. Jos sille ei makseta siitä, että se ajattelee, vaan siitä, että se Oho, läpsii. me on diplomatia. ihmisiä tuolla Mitä? voi- Lorne on Harborman. Siis tää on se, mikä Reetta Starling siellä alussa. Niin. Eli tämä Niin. ollaan nyt se on tässä. Niin. Yhdellä oli poikakautteessa, niin tuo on se. Joo. Poika on vähän mennyt tuhmin piireihin. No on. Shut up. Just for that, I'm going to carve my name into your hide while you still breathe. We call upon Se Tyr onkin to hyvä, että se help us näytti, settle meni this suksessista, matter. mutta tuo näytti, että Tyr's tuo on lähinnä. judgment shall come forth through blade and Kaivertamisen Täällä strength, vuosta kohtaa through kyyneliä balance virtaa. and resolve. Tässä vielä otetaan vähän väliä. Noniin. Joo, saa vähän pistää spelliä. Noniin. Kaipas se. Niitä eksperttimodeja päällä. Ja mun elää liikuttani jo yhtä. Joo. Le- Tuu siun taakse piiloon. Ne, miu. Niin sitten se ainakaan osu minuun. No niin. No, Nää. Kato. No niin, se on jo injured. Eiköhän mä vaan lyö sitä. Kannatan. Nyt en tiedä miten perin tää tullaan, mutta... Tuli aika sopivasti. Tällähän on semmonen ominaisuus, että Hyi saa. tuo on rakeessa. Mitä? Siis kun
tuolla on tuo frensi päällä, niin se ei voi kuolla. Tää loppuu se efekti. Tossa noin me saattaa joutua vähän juoksemaan. Vitut. Joo, hyvä, nyt se on siinä Near Deathissä ja se on Francis. Joo. Hyvän näköistä, molemmat hakkaa vuorotellen toisiaan. Suunnilleen samaan verran tätä damaakeakin vielä toisiaan. Aika lailla. Sillä erolla, että me osuin jokalle. Sillä osuit. No niin, nyt on suunnilleen samalla korkealla. You've won. You've won. Nothing. Darius lives. No niin, kerranhan tähän vielä juonia tässä ennen kuin henkistä. Tässä perusjuttu, että ne kävi siinä pyörimään ympyrää ja... Joo, kill the children! Nyt tappoo, satana! Ketsupit lent. No eikö se pointtina ole tuolta pistitään? Niin. Get up and fight. No, en miettii. Kokkelaanko? Kolmosta. No joo. Get up! No, se oli itse. This one then. Naamaan vedis niitä tai. Justice has been served. My judgment, passed at the trial, shall now take effect as was intended. The arcane Brotherhood of Luskan is to leave the city of Neverwinter within 3 days' time. And they are not to be permitted within our walls again. By royal decree, the possessions of the champion of the Luskan ambassador Lorne are to become the property of the accused. And ambassador, you now have much to the accused. I believe you are in need of a well-deserved rest. Please return to the Sunken Flagon. That is a command from your lord, soldier of Neverwinter. Saat levätä minun makuun. Nyt menet baariin, vedät kännin ja tämä on käsky. Okei. No niin. Word of the trial came to me faster than you did. It would have been wiser for you not to come at all. Forgive us, Master Garius. He proved more capable than we expected. Ember destroyed. The time wasted with this trial. I trusted you, Torio. Brutes like Lorne. They swarm the Luskan streets in hundreds, thousands. But you... Master Garius, the one we seek, he still has the shards. They are in his possession. Niin. They can still be retrieved. Tell me what to do. I shall do it. Do? You are to do nothing, and you are to say nothing, especially to our ally. The shards are out of my reach, for now. But I have almost all I need for the ritual, and when that is done, I shall need our ally no longer. I shall not need anyone. Leave me, Torio. Mikään lie. Mekin ihmettelin, että mihinkä jumahti, mutta sit se lähtikin vallan taas ruutuun. Party! Saatonpa uuden miekan. Aha. Onko näin? Joo. Onko se sen yhden saatanan rumaa vekooti? Se puusahaa mikä sillä. Oli kyllä vitun rumaa myö. Maksimaalisen epäkäytännöllisen näkee. No, se oli... Me ajattelin, että olisi se hauska ollut nähdä haastavampanakin toi. Ja ainakin joudui ite juoksemaan haastolla takarkuun. Joo. Se ei suostunut kuolemaan siinä.
teki aika paljon tappaa. Joo. Siis kyllähän se löi siinä ihan kovasti, ei siinä. Suostu kuolemaan. Levy vielä soi ja soi ja soi. Noniin. Siellä on 2 arkuvaa. Toinen on Lornen Possessionit ja toinen on Tuo. Gift from Nasser. Seksileluja laatikollinen. Otetaan täältä. Amulet of Truth. Katsotaan mitä nämä vehkeet on. Vyötä en osaa tunnistaa, niin se menee Miksulle. Miksu taitaa osata tunnistaa. True Seeing amuletti. Joko Miksu kahoit, mikä tuo vyö on. Aika. Kyllä. Oho. Semmonen vyö. Hillerigiantin vyö. 3 voimaa vyöstä. Ois semmoista tarjolla. Onkos Tompalla jotain strength-iteemit? Vähän niinku ehkä Frost Giantin vyö taisi olla itse asiassa. Hilgaajanti. Niin, mut Tompalla oli jo vissiin Frost Giant. No siis kyllä mä voin tuon Swordman peltin tilalle ottaa tän itelle ihan mielellään. Että. Joo, ota vaan. Mie voin ottaa se Swordman peltin, kyllä ei Mitä? mitään tossa. Olikos? Eiks? Niin. Frost Giant Strength vyö on minulla. Joo. Plus 4. No. Muistelin, että käytiin ostamassa siinä. Joo. Kun saatiin halvalla. Only usable by evil. No. Oli kas evil. Ei. Eikä UMDtä vie. Joo. Ei pömppäristös. Joo. Niin sitten Amulet of Truth. True Sightin saa tästä amuletista. Onkos kummallekaan teille käyttöä tällaisella? Kyllähän se jollain hyvää ollakin mukana. Niin se vois olla taas tossa, niin voi sitten kästetä ja vaihtaa. Tai vaihtaa ja kästetä siis tässä järjestelmässä. Joo. Kukas sen ottaa? Voin ottaa jos en. No niin, ota sinä siinä. Joo, ei tarvii muistaa ja räväilellä. Minulla on paljon kokemusta näistä sadoista gadgeteista. Se on kyllä totta. Missä Rolexissa se minun truusa perkkelee? Ota kun me vähän sellaan. Ei! Tuo on väärää painoa perkele. Väärä paikka. No niin, tässäköhän, onkohan näillä mitään paljon juteltavaa nyt? Mä epäilen, että saattaa... Kurkin läpi varmaan vuoksi. Something wrong? Yeah, something wrong. Ei kuulosta siltä, että sulla on... Eikö sitä ollut joku... Mistä ovasta? Something wrong? Ykkä. Dunkkani siellä I'm sorry I vesikielellä got kahteloi. It's just that sometimes I don't think you understand being a farmer out in the middle of nowhere and what that means. Or growing up alone. What do you mean? Well, I'll believe it when I see Tony it. Foster's I father bet you on grew up in a huge city somewhere. but Mälsä ja north of ilkeä. here, like Waterdeep. Anyway, I didn't mean to get angry before. There wasn't any call for it. All right then. Fresh start. Still, I'm sorry, but thanks for not lording it over me. Jehee.
Tees me... Is there something you wish of me? Siihen voisi olla vähän hauskempi. Tää on aika hyvin sanottu. No, oikein. Elä oo saatana noin ankee. No. Tuon tylsä. Tämmönen kunnon vasaari. Täysin kuin Kelkarin pikkulapsten refleksivasaari. No, mutta pienellä miehellä pitää olla pieni vasaari. Niin. Niinpä niin. Kyllä sillä kun tarpeeksi kovaa lyö, niin vahinkoa saa. Pikinessä kipittämään, eiku? And I will share them when I wish. What did you wish to know? Ai, se ei suostunut vielä kipittämään. No. Jopas nyt. Kyllähän druidin pitäisi osata kipittää. Something you need? Vittu! Mitä? Sillä on kalan silmät tuolla Kelkarilla myös. Kalaan silmät. Tuossa väppää nuo silmät paikkaa noissa kuopissa. Mitä vittua? Todella tommonen Vähän sitä kahvin juomista, kun on nää jo asiat. todella ällö-efekti. Saatiin, että nuo silmät näyttää niinku ne hyppäis silmille tuolta. Silmät näyttää, että hyppäis silmille tuolta. What about it? What about it? It's freaking me out! What? You like switching words around? That makes no sense at all. It makes no sense. It's wordplay. Riddles. Well, it just seems like dodging a fight is, well, cowardly. Goblin-like. Hyvin. Whatever you say. Ei oo silläkään. Lowly Wizard huhhus. Mitä? Tehnyt tämmön Regeneration sormus. Tuo niminen jamppu. Huhhus. Huhhus. Selvinnyt täpärästi jussin pari. Huhuja. Tämmönen nopea reknaus ois paikalla, kun juoksuu karkuun trolleen. Joo. Trollin läskistä näköjään veistetty. Pitäisköhän meidän tuolla Drunkkenille puhua? Siis täällä on parin pöydällä kolikoita pinossa. Voi olla aavistuksen verran riskaa pelipaikka. Se voi olla. Tää rehellisiä juoppoja. Ja mitä sydäntä tässä padassa? Ei kun tää tällä kuuluu. Se tulee mä häntä neitille puhun. Puhun, kun ei tässä tuntunut olevan niinku Häntä neitille on kyllä tehtykin aika lailla se Questi-sarjaa. Ehkä. Okay. Ainakin se yksi Loldoni on kuollut. Joo. Let's get to fighting. Lähdetään eteenpäin. Meidän piti lähteä sitä yhtä dudelia etsimään. Aldanoni. Seniilin vanha sieppa. Siis se, minkä kotiin murtautti jo kerralla. Joo, ja sit se kehu miten hyvää seuraamalla. Meepä en tee tätä, kun en ole partsiliiteri. Joo. Kelkarkaara elenee. Käy. Joo. Sandy saa jää. Sandy heitetään roskiin. Siis hauska hahmo, mutta ihan paskat spellit silleen niinku aluksi. Näyttää niinku 3-4 leveliä levuttaa spellejä, että se voi sillä tekee jotain. Sandy on ollut toimistotöissä aivan liian pitkin. Niin. Se on kun vemppaa kotona yksin. Sillä on se iso golemi, joka sitä auttaa sitä. Mietin nyt kun semmoseen koripallon kosen nyrkkiin pistää. Meillä on nää 2 saanut levua. Levuutetaanhan teitä. Druiduli. Constitutionin voisi nostaa 12. Se ei välttämättä olisi huono. Se on nyt 11. Niin. Saikos Eldritch Knightsi käyttää armoreita? Suopa se. Sillä uhalla, että spellfailureja tulee. Suopa se muistaakseni hyvin käyttää. Isköhän me jopa kokeiletaan light armoria, sais aaseen vähän. Mitäs se aase? Noit! Plant Wild Shape. Okei. Mikä?
Plant. No, Treantiksi voi muuttua. Saatiin, että Se on ihan toimiva. minä jaksa hameen päälle juosta koko sektori. Etkö? Ei. Me ollaan Jos kuule mä jo välillä Miksu ottaisin nimetty sellaisen yksi jakso siihen sulle sen mukaan. Siis yksi jaksohan on nimetty niin, että Miksulla on hamee. No, niin, tää suuremmalla sillä perkkele mitä ollut. Nahkahasu. Uusi mekko pitäis hommata. No niin, semmonen ihana pinkki vaaleanpunainen. Miehekkään vaaleanpunainen. Ajattelen, me voisin hommata semmoista lateeksi puvu. Meillä on joku kemuksia niistä. Joku piereksi niissä. Pitäisikö tälle ottaa vaikka Weapon Focus Sickle tai vai onko ideoita? Tai hyödyllisempiä. Oaken Formi tai Elephant Hide. Elephant Hide taisi olla. Oakeni oli hyvä kans, jos sen sai siihen, sai kans sen Wild Oaken Resilience on. Niin se. Se on huomattavasti. No joo, se on kyllä aika hyvä. Immunikriteille, Poisonille, Sleepille, Paralyysille ja Stunningille 10. Joo. Ja se on kans kestoltaan semmonen vähän niinku Elephant Hide. Joo, 10 minuuttia kestää. No on ihan tosi kivoja. Joo. No. Juduja. Sitten Kaaralle. Sorsaa, karismaahan sorserilla piti. 20. Joo, päästä. Alkaa kuulostamaan ihan hyvälle. Oi. Niin Sandista tuli se meidän, joo. Tällä voi ottaa sitten jotain. Greater Spell Penetrationia. Ei esimerkiksi. Joo. No niin, ei mietitä sen enempää. Laitetaan se on. Tuleepahan penetroitua. Niin. Miltä se näyttää, kun on hämääkin nahka? Vähän erikoisen näköinen. Näyttää vähän niinku Onyx patsalta. Tai sitten tämmöseltä pohjan palanneelta makaronilaatikolta. Pohjan palannut makaronilaatikko. Ei mieti kyllä, tuo on niinku enemmän näyttää niinku marsuhiilenä. No niin, ei kyllä todellakaan tuu. Vaan onko noisten karvoja? Kutoslevelin spelliä. Punaiset niin. Tää on ehkä vähän liian huono. Tai eihän tässä HD-grafiikkaa oo. Lasketteko? Isaacs Greater Missile Stormi. Se on ihan hyvä. Okei. Montako se saa? Numero yksi per caster leveli 10. Tai 10 voi ja 2D6, että heittää tuonne porukan sekkaan, eikä kaikki kaverit. Joo. No se on tietysti ihan Kaarallekin validin välillä sellaisia. Joo, ihan kiva ominaisuus, se ei aina ammu kaikkea. Niin. Joo. No se otetaan sellainen, se on hyvä. Muut ei levuuttanutkaan. Ei oo vielä edes puolessa välissä. Lisää expoa. Bläh. Joo, ei oo puolessa väliin vielä mullakaan. Missäs päin se asustikaan nyt se yksi kumpa? Black Lake. Black Lakeillä. Siellä missä kaikki ne vervitteri hienot ihmiset, kuten Nasseri ja... No Nasseri. Nasseri, ei tuu meille muita. Kaikki rikkaat homot. Joo. Oli tuollakin tuolla välillä oli jopa vähän kökkejä spelleen. No, Greater Stoneskin, mutta Kalinen kästerille ei pitäisi tarvitakaan. Sitten on nuo massapuffit. Joo. Spell Breachia ei tarvitse, kun ei ole tarpeeksi usein wizardeja vastassa.
Disintegrate. Joo. Extract water elemental. No vähän vähis. Taas tuli tuo kädet tisseillä paita vasta. Kädet tisseillä paita. Tää on kyllä helvetin hauskan näköistä, kun nää impit oli sillä katsomassa fanittamassa. Tässähän tää on... Miksi tässä on vartijoita heti edessä? Ne on tekemässä tää hävyyttä. Siellä on murha. Ai sä et stay by. Heve tutkii tätä murhaa. Brockenburni. No niin, Kormikki on hyvä turvalla. Kormikki liukastui ja eristetään Aldanonin tilusta täällä jotain. Mustaa magiaa. Ei meidän harvestikupin voittaja ihan tyhjästä liukasta. Niin. Banaaninkuori metrin päässä. Aldanonin tullut ostoskassien kanssa ja pinnistänyt viimeisillä, niin ripuulit lentänyt tuohon kiveetykselle. Broken burn. What's going on here? Sitä on ammuttu Vandilla face. Dildon viskasin, että mä oon järkyttyneenä. Haiskahti käytetyltä. Hyi saatana, vastaatukaa. Suoraan taas on jäkkäkoristuksessa. Kyllä sitä ainakin jos sen peppuun työntää, niin tulee aika paha jäkkäkoristus. Se riipasoo ja no sitten ei halua liikkua selkä suoraan. En tiedä. Enkä halua tietää. Voin vaan kuvitella ja... Nää on myöskin ihan saatanan tyhmiä tyypit. Kelles me puhuu? No me on täällä meidän kolmani. No mitä vittua se niille nyt sanoo? No kun se kertoo. Varta. Dude. Joo, tässä tuntuu olevan joku maaginen ponsi tässä. Listen to me. One thief and other. Se on hyvä tunnustaa tässä kaikki partioiden keskellä. Intimiteetti olisi myös ihan... Meillä on myös ihan hyvä. Yourself to shadow these and Semmonenkin salaseura huutelemaan. Siis kaikki voitaisiin vartioiden kuulee. Vielä laatana kaikki. Ekspa? Siihen paljasta tämmösiä niin karmeita salaisuuksia. Vitonen. Korvikille vasara naamaa sitten tuohon. Sitä ei voitu mitenkään pelastaa. Joo. Mutta jos sillä on nelikka taittuna ja nyt sillä on päämurskana, mitä helvettiä, näitä sattuu. Määrä näyttäis niinku se haluis astua tuon kaavan killeriä. Tähän me intimiteettiä Vahasan tekis mieli sanoa noille kyllä. Heittää. No, intiimisti sen oliko kanssa. sulla mitään yhtään sitä? Joku parikymmentä. No, kyllähän sitä. Noniin. We are listening today. Mihin se parta on mahtunut? Koska Parta on minun sukunimi. No Eiku siis etunimi, sori. Dude on sukunimi. Kuinka hieno. Ja japanilainen rovi. Ainemista Dude. Jos menis toisinpäin. Vai oliko se japanilaisella se sukunimi ensin? Yleisesti. On. Yleensä. Tai ne esittäytyy. Ainakin. Okei. Tai ainakin anime Japanissa. Failure! Jaha. Tiedä, kai on lahja. Se koetit näitä vartioita.
Noniin, expaan. Eiköhän tässä kohta lyö miestä nurit. Heve. Kuolava puliukko. Mitä? Kormikki sai vissiin vähän. Voi voi. Korvikki on kuollu. Heve halus henni. Hei, mitä Ei. tässä tapahtuu? Otetaanpa uusiksi, pojat. Te mennyt ihan nappiin. We don't negotiate with terrorists. Kormikki ammuu tappia. No. Siis tässä vasta siinä vaiheessa, kun pystyy valittamaan sen intimiteet. Se intimiteet, sitten se onnistuu. Joo. Ja sitten... Sitten tuli se, että tuo vartija oli sillä, että ei saatana näitä päästä mihinkään täältä. Ja sitten me olin diplomatti ja heitin siihen. Jotain lahjoneita. Ja se face. No ehkä me voin bluffata sitä, että se... En minä tiedä. Tai olla taas intiimisti. Eihän nyt helvetti, Kormikki kuolee johonkin Magic Missille manttiin. Siis paljon mulla nyt on? Bluffi 23, diplomatia 30, intimiteet, 15 vaan, ei se ollutkaan niin hyvä. Mut se toimi noihin. Intiimisti vaan. No, kokeilen varmaan sitä intimiteettiä uudestaan ja... Ja nyt diplomatia niin fails. Niin nyt diplomatia feilas. Tuo voi olla aika niinku Miepä näet, tuo bluffi saattais olla ehkä parempi sitten. Tuo Hadoutin Fantasy Prisons. Niin no se on näille junteille sanotaan tuo niin. Luulissa. No niin. No. Tää nyt ei hirmu tyytyväinen varmaan, että se kuulee tästä. No on vangella suhteita, niin ne päässyt heti huomaamaan. Näin se menee kyllä. Mä voisin kysellä juttuja. Noniin. Se menihän se. Jahvi. Annoit vapaudun vankilasta kortin. Niin. Bluffilla. Eli luultavasti ei. Niin. Vähän yli 25 varausta. Vittu, sinne on muuten ihan hyvällä porukalla menty. Mihin? Tonne taloon. Niin, joo, kyllä. Siellä on kotipileet. Joo. Teinit mennyt riehun. Mä on valinnut vanhimman miehen, mitä täältä löytyy. No se ei pistä hanttia. Tälle vanhalle miehelle kun löi sen Bobby-hatun päähän, niin se olisi ihan just sen näköinen, kun sillä on tuo kaulinki. Juoksee taas kun varakat. Mäyrältä on sen tyttöystävä päässyt jo karkuun. No, ne ei saa tehtyä Pieniä ihmeellisiä otuksia. No niin, pari Magic Missillä massu, kyllä. Mitä sitä pitäis hiilata jollain? Niin, hiilin. Eikö se druidi ole? Minä just meinasin, että tällä on näitä paska- ja healing-spellejä. Sanctus. Saisinko se? No, mitä? Oikeet juhilta. Vittu.
Kuule Kormikki, jos siellä olet yhteen match-missille, niin sit mä kyllä voin rousata mitä noria. Onks Tompalakin parannuspeli? Vai Niin, joutat seistää harvasti? Viinakoppihan myö. Niin kuin sitä voi käydä nukkumassa täyteensä viinakoppi. Onhan mullakin viinakoppi. No niin. No niin. Joo, semmonen oosoputeli, mikä nukkuessa täyttyy, ois kyllä. How bad are you hurt? Mitä vittua? Ai, minun sattuu. Oh. No, sinä oot vittu täysissä, Urpo. Ei se... Se hiilerski tiilen sitten paikattavaa sen Sitä tuo ei anna expa. No niin, no, okei. Se vaan jäytää siinä. Joo. No, sitten lähdetään sisälle. Go for the ice pool. Go for the ice. Pistä pizza piiloon. En keree. Se jää tuohon. Pistä pizza piiloon. Syötäväksi. Hyviä väärin kuultuja loitsujen sanoja. Renniätä koko purkkia. Näitä on... Niin. Renniätä koko purkki, pistä pizza piiloon, mitäs muita oli vielä? Tässähän näitä kuulee. It's a trap. It's a trap. Sitä ei kuule kyllä. Kaiken se saa, ja silti se valii. Tosi sitä jälkimmäistä ei sano. Kaiken se saa. Tompalle kun laittaa... Mies on kiinni. Tompalle kun laittaa sen kiinni, niin sitten... Kaiken se saa. Silti Tomppa valittaa. Joko asti ootte taikonut? Kyllähän tässä jo. Ei mulla oo terävää meissä, niin... Niin. Nonne. No, kai me anna sulle. I told you it's a trap. Nonne. Me so happy. Tangle trappi ja paas löysää kakka. No, siellä on rosvoja. Siis oot ainut porukasta, joka siihen jää ja sitten toiset jää. Miksi Sandralla ei oo aseita käsissä? Koska ne on sillä repussa. Sandra lähti reissu ilman. Paksi. Siinä vaan vasta mukava ajatus. Se onkin vähän silleen, että sinne ei mennä. No niin, puolikolleisen miehen on hyvä tirpasta 50 kritti. Perus. Kato, nyt tuli ihan elävämmin se. Olen jossain Mikkelissä sen sijaan tässä. Hahmo ei tee mitään ja juoksee paikallaan. Se on aina sen merkki, että jossain... Magic on muussa. Stinking Cloudi. Voimakkaita pieruja pääsee tuosta kepistä, kun se työntää johonkin rummiin aukkoon. Siellä on altana niin vanhat alushousut varmaan, jos lähettely. Myöskin karkkirahat tuolla kirjahyllyssä. Tuonne vois painaa. Warrior. No, aha. Ai vittu, tää helvettiä kyllä yrittää. Kyllähän löysää kakkaa. Niin. Ripuli on. Tuolla on lukittu ovi. Toisaan. Käytävän tuolla, vai tuolla länsikulmassa. No, tuo ovi ei vapsi. Täällähän kaveri. Koluotus. Tääs pyykkää se sillä pessä. Sandra lähti sitten vähän urheilemaan. No niin, lyöhän miestä on naista. Ja. Tässä reitihaku kunnossa. Se on noista oviaukasta hauska yrittää, kun kaikilla on suunnitelma päästä sitä pienestä reistä.
Hand Axe +1. Kädettävää kirves. Siellä olisi heittokirveitä +1. Jos joku vahva Jere jaksaa kantaa. No, minä voin Me otin. seuraava rööri. Tätä pääsee alas. Pitäisikö meidän käydä muualla ensin ja sitten... Tosiaan sillä länskulmassa se yksi. Joo. Ovi, on täällä 2. No. Kummatkin koossa vielä. Tuo vaatii avaimen. Sekin vaatii avaimen. Joo, Aldano ei. Ei. Leissillä. Siellähän ne ahisti. Butlersi on siellä. Butters. Hämmäpämöö. Mersu. No niin, sinne jää. Me asuis Niikataakilla. Ja sit ne on jo kuollut kaikki. Joo, jumuissa jossain. Jaa. Katsotaan, me pistelin kelkaria nennään. Seuraava ovi. Joo. Hoppadaa. Entä meneekö? Mediocre. Sitten kasannutaan ovelle. Ja sitten spruitataan Ei, sitä. siinähän on muuten hylly. Sieltä on karkkirahat talteen taas. Otuksia. Wow! Luultavasti näit ton jo kauan. Oho, joo, oh. Meidän on 2 sekuntia, niin me saan ton gas-trapin pois siitä. Joo, meidän mun maakia tuolla taustalla. No hätää. Ei oo minun paussi sitten. Joo, laitan pokke. Hyvä kritiillä paukuttaa tommosia. Johannys. Onks tuon fiasta? Tuo on vaan nyt vetelöö nyrkellä nää. Hullu äi. Kylläkö täällä on joku hengissä? Eipä tää ollut. Sulla kyllä kirjaston tulipallon heittäminen vähän semmonen juttu, että... Mikä? Lady Mistalon. Kukri. +1. Spell immunity cold, cone of cold. Kelpaako? Se olisi vähän semmonen gadgetti taas. Niin, miksi sulle jos... Kukri 1. Kukri 1. Ja niin tannistaan se. Axla. Partner cancelled. Sori, täällä oli vielä kesken se. Anteeksi. Napsutteli tuo yksi, mitä sattuu. Naps. Minkäs nää ei kyllä kahonnut. Door is dropped. Drop. Löytyy Aldana niin. Tän takia pääsee basementtiin. Sitten No mennään. vaikka tää on hankalampi reitti päästä, niin mä oon sen mennä täältä. Niin, tää on. Tosi vielä mennään. Mennään kellariin! Ryppäämään, ei kun... Tää on varmaan se Aldanonin paikka, mikä ei ole muiden silmille. Niin. Jotain...
Jaha. No niin, pääsehän tää liikenteeseen. Tässä on vähän ruuhkaa. Näyttää myös hyvin ansatulta. Vähän se. Joka kulmalla on vanhat alusosat haisemassa. Blang blang! Olikohan tuo mitään paha asia? Ei ollut. Expansohan enemmän korkeinta. Olla ihan niin yllättyneitä kuolemastaan. Ui mitä? Mitä? Se oli... tulipalaus. Täällä vaan lukee critical hittejä, vaikka minä ois näin. Täällä on minuukin pienempiä kavereita. Jotka löi! Tässä on joku pikku runkkari jaloissa. Tääs täällä jytissä. No vähän se. Täällä jotain hobitteja. Tuossa se pamaa. No ei tuolla kyllä mitään puukkovaa käästä. Saatana. Pentu perkele lopussa huitamaan. Pikku pänsköt katti puukot. Kovasti. Täällä on lisää vielä. Jotain. Nää Aldo Tukkeja. Joo, no sentään Magic Mission. Kahtelet nytkö lentikö tois leveli. Heavy Crossbow 1. Spear plus 3 oli siinä. Oho, se olisi kyllä hyvä ollut jollekin muulle hahmolle. Täysin Crossbowin kanta. Hyvin voi restata tällä alueella. Joo. Ne kauemmas. Kyllähän se sillä. Ei kun tällä alueella ei saa restata. Siellä on jotta. Old scrap. Scabby. Ne vaan hyökkäs naamaa. Strong tangle trap. Ihan. Pari sekkaa vielä. Joo. Pitäisiköhän Kaaralla vähän alkaa nukeettamaan. Enpäs juoksekaan, kun tuolla on siviilejä. Ottakohan ne tulidamaa? Mättikin. Niin siellä on jotain ihmisiä. Henki pois. En ehkä rupea laukomaan ihan järeempiä kalusta. Miksi kelkari kävelee niinku ois vähän... Sillä on tangle trappi. Ne myöskin tappaa niitä siviilejä siellä vissiin. Sitten me mentiin vähän nopeammin. Tuolle ja... Kokki on kuollut. Ja ne on kuollut kaikki. Pitäisiköhän ottaa loadi. Jos niin. Ne sais. Maid ja kokki on. Ai saada. Ihan se on vanha kakkamiestus. Perhana. Pitäisikö sinne vaan kokkella räjähti? Se vois olla, että heti kun ne menee punaiseksi, niin sinne tekis semmosen kunnon nukeetuksen sitten. Tapaatte ne siviilit ennen kuin ne tappaa niitä. Siis silleen, että ne ei osu niihin siviileihin sitten, miksi? No, nythän menee hipistelyksi. Tiiä, että onnistuuko se. En mä siinä onkin väliin. Tuossahan onkin jo heti. Tukusaikähi, että mikä se oli, mutta se olikin suspelli mikä. Saatana. Niin, ei tiedä. Lähdetään nuketetaan. Nytkö se otat sen trapin? Okei. Kun en ite kontrollois sitä, niin se pystyy käydä sen trapin hakemassa pois. Noniin. Laitetaan uusi save. Ei ku... What? Ei vittu, Onski niin meni. Äkö se saa mutakään. Noniin. Let's have a party. Henki pois. Kill the hostages. Kill the rabbit, kill the rabbit, kill the rabbit. Miepäs men tähän
Tomppa sattuu siinä. Se on helvetin surullista. Satuutat se tota ketsiä. Satuutan kaikki jatsa. Tiedä oli sallittua tapaus. Oli. Ei, siviilit. Ei siviilit, ei. Suut. Tomppakin on hengissä. Se kyllä vähän... Se vaatii vähän enemmän läyssyä. Olikos sulla jopa tuliresistansseja? Ei vie. Myös se tulee tulelle Master immuun. Aldenhon was looking for you before the thieves came. It's something we discovered in the archives, a matter of the greatest urgency. Määräsyöt on niin puutsi. He, that is, we, had been researching the silver shards at the archive. We found an old reference to a shard in Neverwinter, discovered shortly after the war with the King of Shadows. This shard was held by a fraternity of lords, wealthy men who dabbled in matters arcane. According to the tome, only 4 still lived: Lords Dalrin, Brennick, Hawks, and Taverick. Nonni, näppärästi ne onkin. Yes, all but Taverick. We reasoned that the lords had been passing the shard from one to the next, just ahead of the demons. If our guess is correct, then Lord Taverick has the shard, and he is in considerable danger. Aldenon tried to send word to him, but the man is stubborn. He urged me to go away, and said that I shouldn't return until I was younger and female. Were his words, I believe. You should tell Lord Masher now, before the demons return. Vaatia pientä korjausleikkausta. Tosi nuoremmaksi näin pääsi. Pistään Gropnari sitä, kyllähän se melkein. Naisista menee. Wait, I wanna know what happened here. The thieves came straight to the door, dressed respectably enough. They said they bore a message from you, so Master Aldenon lowered the wards. It was chaos after that. They gathered us together and herded us down here. 2 others trundled the master out of the house. They returned shortly after with a heavy pouch of gold, so I presume they traded the master to whoever hired them in the first place. Regrettably, no. They were a sullen lot altogether, and the leader did not seem to confide in many of his men. Apparently, old Scab liked the look of the master's treasure, so he stayed here a while longer than he should have. I don't believe that was part of the original plan. Nonni. No, ukko näyttää siltä, että sitä masentaisiko tappelulla. I shouldn't have killed you. No more eggs. Book of Fire. Kyllähän tätä Expaa tuli... Ring of Protectioni 2. Haluaa millamoinen näköjään onkin. En tarvi miekään mihin. Minullakin on 2. Kakkoseen. Deadly Projectile Trap. Tuota on hallukka kokkelakas. That could be deadly. Kiva on. Hyvä on. No niin, Aldanonin aarre on meidän. Sen sijaan Old Scabby olisi tässä. Sieltä löytyy joku... collection of sex toys. Ei, miksi se on sinun siinä kaapissa? No niin, kyllä. Aldanolilla on melkoinen collectioni, mutta en pidä vertoja minun collectioni. Aha, mikäs tuo oli? Tää saattaa olla... Olikos Tompalla lorea yhtään? Joo, Tompalla vähän lorea. Sulla on varmaan enemmän. No, mie anna sen Miksulle sitten ensin. Viestikapula vetää. Tässä on Tompalle nyt päätöksiä. Kovasti saa tehdä. Päätoksia. Minkäslainen tää on? Oho. Sehän näyttää kivalle. Tuolla on Tompa. No, tämähän on hyvinkin helppo päätös, jos tämä saa kätteen tätä toista. Jep.
mikä sinä ai niin, se Lorne, se et oo paha. Niin. En oo tarpeeksi tuhma. No, päätös on yksiselitteinen. No niin, kaikilla on. Kahdella on nyt Onks tää palaava miekkä nyt hieno juttu? Oo. You copy me. Paitsi et sulla on huomattavasti. Joo, voi vehti on vähän isompi. Niin. Tää on kyllä lähinnä miulaa paistaa. Omia sormia se. Karkkeja ja omia sormia. Joo. No tähän menee hyvin teemaan, kun tuosta nyt pitäis punaiseen lohikäärmeeseen olla sekaantunut jossain vaiheessa. Mut tästä tää lähetys nyt käy pätkimään taas. Et voi tehdä tätä nyt. Perki. No, nyt se palautuu taas. Tilapäinen mielen häiriö. Ei, tuli taas tuonne tän kanssa. Kyllähän raivostuttavaa sontaa välillä ton striimaamisen kanssa, kun tää ei meinaa oikein workkiä. Päästkös nyt käymään korpassa? No katsotaan, se vois olla ihan kiva. Pääsee. Se olisi helvetin hyvä juttu. Tässä kello on. Onko se taas joku 6 pintaa? Joo. Meillähän viimeksi kosahti 6 tää striimaaminen. Noniin. Kello aika on kirottu. Jumalauta. Mitähän paljon se sellaista... Kyllähän tuo pätkii tuolla aika lailla tuolla striimin puolellakin. Kaljahakutauko. No, ehkä mä on... Ootapas ihan sekunti. Vielä. Koska nyt taas näytti, että meni ihan stabiiliksi. Joo. Mutta 3,6% on dropannut frameja. Katsotaan, nouseeko se. Tää 361%. 3,6. Pitää jonkun nyt eetterillekin frameet generoida. Joo. Ne on nää lähtee luottaamaan lopulta. No niin, good luck. Ovi löytyy vielä silmiästä. Jos löydätte vielä jotain, saatte pitää. Joo. Tähän on save. Tuli kuumat kaksoset seisoo takarivi. Johan keksit esiintyjä nimen. Kato, me tuikkaisit palaamaan tästä näppärästä. Aha, right back at you. Elämän pehkeitä Se rinnalla. vähän vaikuttaa siltä, että meinaa pätkiä just tässä sen verran, että ehkä me pistetään paussi nyt ja... Noniin, päästään kaljaa hakemaan. Joo. Nyt me tallensin. Katellaanhan olisi kyllä kiva jatkaa tänään vielä, jos vaan saadaan tuo... Tää on perseestä, josta on oikeesti tietty kelloaika, mihin aikaan minä en saa striimata tai jotain sitten. Et saa striimata. Kiitosta katsojille ja katsotaan jatkoa taas jossain vaiheessa. Morjes! Näkemiin.